Terve Tornikoskelta. Savusauna esittely. Tässä tämän vaiheen savusauna. Tuohon eteen on tulossa tuolle alueelle suunnilleen semmonen vilvotteluterassi ja pääsee vähän tää sauna paremmin oikeuksiinsa. Siinä voi keittää pesuveet ja täältä sitten hakee ne pesuveet. Eilettäin tältä paikalta kalastettiin harjus ja oli kyllä alamittainen, mutta ja päästettiin takaisin kasvamaan. Mutta tämä on semmonen paikka, että tuolta takaa, kuvan keskeltä takaa, niin sieltä löytyy harjuksia ja sitten tuosta keskeltä niin on taimenia ja kirjolohia sitten, niin tässä on hyvä kalastella. Tämmönen paikka on Tornikosken savusauna ja käydään nyt, vaikka siellä on tulet pesässä, niin sisällä näette vähän, että minkälaista paikasta on kysymys. Silloin kun savusaunaa lämmitetään, niin kaikki räppänet pitää olla auki, eli tuolla on semmonen savunpoistoluukku, sieltä tulee savua, nimittäin jos ovet on kiinni, niin se savu syttyy palamaan ja palaa koko sauna täällä sisällä on vähän vaikea hengittääkin sitten. Mutta tämmönen paikka tämä on ja mennään käymään sisällä, katsotaan mitä me nähdään. Eli yritetään olla täällä kyykyssä matala, mutta katto on aivan savussa. Mun pää on nyt savun rajassa suurin piirtein ja siellä savusaunan kiuas lämpenee. Täällä on semmoset löylyt, että oksa pois. Tervetuloa kokeilemaan Tornikosken savusaunaa.